Sakari Salminen, kirjailija. Kirjan kirjoitukseen menee yleensä semmonen 3 vuotta. Lasi painaa sydän. Aina kun se on valmis, niin se on 4, 5, 6. Kirja on uusi. Kirjoja on tullut nyt kirjoiteltua semmonen 5. No, mulla ei ollut vaihtoehtoja. Sakari oli päivä huono. Yksi te haluaisi antaa sitä kirjoitusta koko maailmasta. Tunnit kului pois. Se kuin jää. Ei ole! Hyvää pääsiäistä.